helppokäyttöinen reittisuunnitteluohjelma monipuolisilla paikkatiedoilla. Se toimii saumattomasti yhdessä BikeNavi mobiilisovelluksen kanssa. Toimi näin. Mene osoitteeseen app.bikenavi.fi, kirjaudu sisään. Käytä samoja tunnuksia kuin BikeNavi mobiilisovelluksessa. Suunnittele reitti helposti. Rakenna reitti lisäämällä pisteitä suoraan kartalle. Jokainen piste on vapaasti siirrettävissä ja muokattavissa. Voit lisätä uusia välipisteitä, jolloin reitti muovautuu lennosta tekemiesi muutosten mukaan. Näin saat siitä juuri sellaisen kuin haluat. Tietyissä kartoissa korostetaan seuraavia paikkatietoja. Huoltoasemat, taukopaikat, nuotiopaikat, ravintolat, ruokapaikat, leirintäalueet, suojat, laavut, tuvat, majat, majoitukset, näköalapaikat, nähtävyydet. Pikatoiminnot paikkatietojen hakemiseen. Voit hakea pikahakujen avulla nopeasti vaikkapa huoltoasemat kartalle. Saat tietoa haluamastasi paikasta klikkaamalla karttaa. Päällystämättömät tiet on korostettu oranssilla. Kaikki päällystämättömät tiet korostetaan oranssilla kaikissa maissa. Hyödynnä säätietoja suunnittelussa, seuraa sadetutkaa, tuulta ja lämpötilaa suoraan sovelluksesta. Suunnittele reittisi ja varustuksesi ajantasaisen ennusteen avulla. Kun olet tallentanut reitin, voit aloittaa navigoinnin heti BikeNavi mobiilisovelluksella. Tai viedä reitin GPX muodossa haluamaasi navigaattoriin. Katso kaikki ominaisuudet ja lisätiedot bikenavi.fi.